Moikka ja tervetuloa uudelle videolle. Nyt on keskiviikko ja 7. päivä helmikuuta. Ja Jussi tuli tosiaan eilen yöllä kotiin. Se oli joskus 12:30 maissa yöllä varmaankin kotona suunnilleen. Ja sitten nyt tänään se lähti tuossa hiukan ennen 12, eli hetki sitten justiinsa. Ja mä kävin suihkussa ja siis föönasin vähän hiuksia. Ja mua ärsyttää niin paljon nämä etuhiukset, kun nämä on niinkö tällaiset. Ne on niinkö tälle vähän yli nenään. Mutta ne ei niinkö yllä korvan taakse, että ne tulee aina tälleen. Ja sit niinkun, että jos mä haluan, että ne pysyy tuolla sivussa, mun pitää laittaa hiuslakkaa niin paljon, että ne näyttää sit ihan likasilta tyyliin. Niin mä oikeesti mietin, että leikkaisinko mä ottahiuksia itse. Niinkö lyhkäsemmät etuhiukset. Mä oon leikannut niitä monta kertaa ennenkin ja ei niistä nyt ihan priimaa tuu, mutta mun kampaaja on sanonut, että omia hiuksia saa leikata. Niin en tiedä sitten pitäisikö. Mun menee vaan siis niin hermot niihin, kun mä tykkäisin, että ne olisi silleen niinkö tästä jostakin menisi vähän tonne sivuun päin, mutta kun ne ei niinkö pysy tuolla. Ne tulee silmille, jos mä laitan hiuslakkaa. Tänään olotila on edelleen väsynyt. Eilen tuli semmoinen jotenkin niinkö vyöry päälle oikein semmoinen ahdistus ja väsymys. Ja kyllä se niinkö vähän koheni iltaa kohde, että mä sain eilen illalla pari videoa editoitua. Mutta sitten jotenkin tänään on edelleen semmoinen väsymys, että kai kun mä oon tehnyt niin paljon nyt vaan kaikkia työjuttuja, enkä pitänyt oikeastaan vapaapäiviä juurikaan. Ja sitten nyt kun on alkanut tulla myöskin muita työjuttuja, mikä on oikeasti tosi hyvä, mutta niin kun mä en ole käynyt tekemään yhtään kuvauskeikkaa 1,5 kuukauteen ja nyt mulla on perjantaina yhdet kuvaukset, niin mua jotenkin jännittää ja ahdistaa ihan hirveästi. Vaikka niin toi on semmoinen tilanne tai tilaisuus, mitä mä oon käynyt kuvaan ennenkin monta kertaa ja niin kun yleensä menee aina samalla rutiinilla, mutta jotenkin heti kun on tommonen niin pidempi tauko, niin sitten mua jännittää ja ahdistaa ihan kauheasti. Eiköhän se hyvin mene taas sitten, kun sinne pääsee, mutta niin kuin mä luulen, että mä oon sen takia ollut koko viikon vähän semmoinen ahdistunut myöskin. Ja sitten ensi viikolla on kans yhdet kuvaukset ja silleen. Mä vaan niin toivon, että mä voisin vaan tehdä näitä YouTube-videoita ja niin ansaita näillä sen verran, että mä voisin elää näillä, mutta se ei nytten ole ainakaan vielä mahdollista. Mut joo, Jussi tosiaan lähti taas reissuhommiin, se tulee sitten taas perjantai-lauantai välisenä yönä takaisin. Ja me ollaan täällä nyt Rompun ja Patunkaa sitten. Me lämmitettiin tässä jo aamusta nytten, niin mä en vielä lähtenyt Rompunkaan lenkille, että mä ootan, että mä saan vähän pellejä kiinni tosta, niin lähdetään sitten käymään kävelyllä Roomeon kanssa. Tuolla on tosi nätti keli kyllä ulkona. Pakkasta on taas vähän enemmän, mutta nättiä on silti. Ja toi pitäisi kiristyä iltaa kohden toi pakkanen, niin sillä olisi hyvä mennä nytten kanssa päivällä kävelylle, niin sit illalla riittäisi vähän pienempi kävely. Täällä on edelleen siis nämä kyntteliköt ikkunassa, vaikka nämä ei ollut päällä pitkään aikaan, niin mä ajattelin, että voitaisiin ainakin ehkä koittaa kerätä nämä kyntteliköt pois. Kaikki muut joulukoristeet ja muuthan mä keräsin jo silloin aikaisemmin, mutta kyntteliköt mä halusin vielä jättää silloin joulun jälkeen, niin nyt voisi olla korkea aika, kun on jo helmikuu, niin kerätä nekin pois. Mutta en ole vaan saanut aikaiseksi. Mutta mä menen nyt katsoa, mitä mä tekisin näillä mun hiuksille, kun mua ärsyttää oikeasti. Ne tulee tälleen vaan tähän näin. Ja sitten täytyy koittaa vetää ne tonne, mutta kun ei ne pysy. Ne lähtee heti täältä tälleen hapsottaa. Katsotaan, mitä tehdään niillä. Taas heti, kun mä pääsin tähän vessalle, niin mulla on tälleen nämä etuhiukset. Mutta siis olisi maailman ihaninta mennä kampaajalle, mutta koska tammikuu oli niin hiljainen, niin mun täytyy vähän sen säästöillä maksalla nyt helmikuun maksuja, niin ei ole varaa mennä kampaajalle, joten täytyy leikkiä itse kampaajaa. Mun tekisi mieli värjätäkin nämä hiukset, koska täällä on näin paljon tyvikasvua ja sitten kun ei ole se väri tavallaan antaa näille mun hiuksille semmoista rakennetta vähän se tai tukee sitä hiusta, kun nämä on muuten tämmöiset ihan super ohkaset. Mulla on paljon hiuksia, mutta ne on ohkaset, niin ne menee tälle ihan päätä myöten, mutta sitten se väri tavallaan vähän tukee sitä hiusta, niin sitten
jotenkin nyt kun ei ole mitään väriä tässä tyvessä, niin musta tuntuu, että se näyttää niin kuin heti joka päivä likaiselta, että mun täytyisi pestä tyyli joka päivä nämä hiukset, niin sillä mä haluaisin tuohon tyveen jotain väriä, että niin kuin menisi pidempään, ettei se näyttäisi heti niin likaiselta. Mut joo, mä en nyt tiedä, mitä me näillä oikein tehdään. Mä siis yleensä tämmöisillä normikynsisaksilla näitä vaan tästä parturoin. Että jos mä vaan tästä niinkö rankalla kädellä alkaisin klipsimään. Kun mä en edes näe tuolla toisella silmällä mitään, kun kaikki hiukset on siinä päällä. Peilin kautta on jotenkin niin paljon vaikeampaa vielä katsoa. Menisiköhän tossa semmonen raja, että jos noita koittaisi leikata ja nämä muut koittaisi laittaa jotenkin tänne. Nyt jos siellä on parturikampaajia, jotka katsoo, niin ne on varmaan ihan kauhuissaan. Mutta älkää huoliko. Mä oon leikannut näitä monta kertaa ennenkin ja sitten kironnut, että miksi on mennyt tekemään silleen, kun ne on sit vaan entistä järkymmät. Mutta mun menee vaan siis hermot, kun ne on koko ajan tälleen. Mä en näe mitään. Tai sit mun täytyy laittaa hiuslakkaa niin paljon, että ne on ihan kivikovat, että ne pysyy täällä sivussa. Tai sit laittaa jollakin pinnillä, mutta kun ei ne meinaa pysyä pinnilläkään. Ne irtoo sieltä välistä vaan ja karkaa. Niin en tiedä. Nyt katsotaan, että mitä tästä tulee. Vaikeinta tässä on jotenkin, että kun mun pitää katsoa tuolta peilin kautta, niin jotenkin on vaikea hahmottaa peilin kautta, että mistä niitä pitäisi leikata. Ja sitten, että miten ne on niin sähköisetkin, että miten mä saisin ne pysyyn tolle suureen menemään. Mä teen kuulkaa vaan niin, että mä vaan tästä leikkaan. Noin vaan lähti ensimmäiset hiukset. Noin. Sitten. Sitten kun mun menee käsi vielä silmien eteen, niin sit mä en näe senkään vertaa. Sitten tulee semmosia kivoja lovia aina. Tuosta lähti tämmönen iso tupsu oikein. Noin. Ja sitten tästä jostakin seuraavaksi. Noin, vähän lähti taas. Tuolla on tosi pitkä haituva välissä, mistä se tulee. Noin. Mä ehkä sammutan tän nyt välissä, niin katsotaan mitä tästä tulee. Nyt on kuulkaa tilanne tämä, että mä päätin leikata ottohiukset. Niin mä haluaisin nää vieläkin vähän lyhkäisemmäksi, koska ne tulee vieläkin vähän silmille. Mut niin kun en mä uskalla leikata itse. Ja sit nää on kuitenkin silleen, että mä voin myöskin vetää ne tästä tänne vähän niinku sivuun päin sitten. Niinkö, että jos mä en haluukaan pitää niitä tolleen, niin mä voin laittaa ne tänne. Sitten vaikka täältä osaan hiuksista jotenkin tälleenkin. Et ehkä mä nyt jätän nää sitten tälleen ja katsoo seuraavan pesun jälkeen taas, että mitä sitten tekis. Mulla on nyt niitä pieniä hiuksenpätkiä niin koko naama täynnä ja kurittaa. En tiedä, täytyykö pestä vähän naamaa. Joo. Sillai. Käy kun menee hermot omiin hiuksiin. Täällä on nyt hiussaldo, mitä mä sain pois ja varmaan osa on mun päällä. Mutta täytyy nyt nää siivota tästä, ettei ne mene viemäriin. Tällainen tästä nyt tuli sitten. Mä vedin ne vähän niinkö tolleen sivuun päin, kun mä oon tottunut pitää niitä pitkiäkin hiuksia silleen, niin mä tykkään tälleen pitää noita etuhiuksia, ettei ne ole silleen ihan koko matkalta. Laitoin vähän ripsaria, mutta mitään muuta meikkiä mä en laittanut. Mulla on naama nyt ihan punainen, kun mä vielä pesin sen äsken uudestaan ja laitoin rasvaa, kun se on niin kuiva. Ja sitten kun oli sitä pientä hiuspätkää koko naama täynnä, mikä kutitti, niin mä pesin sen vielä sitten uusiksi. Mä laitoin tällä klipsillä tänne osan kiinni, niin on mun mielestä kiva tälleen. Vähän se nyt vaihteluu ja nyt ne ei ainakaan niin paljon varmaankaan roiku silmillä noi hiukset, kun mun on mennyt niin hermot niihin. Ja mä uskon, että hiuslakkakin pitää ne vähän paremmin tolleen sivuun päin nyt, kun ne on lyhyemmät eikä ole niin painavat. Katsotaan. Voi olla, että mä klipsin niitä lisää joku päivä tässä vaikka pesun jälkeen, jos ne taas näyttää ihan hassulta ja on ihan eri suuntaan sitten, mutta saapi nähdä. Mä ajattelin syödä tän nyt suoraan tästä rasiasta, missä tää oli mulla tuolla jääkaapissa, niin ei tule lisää tiskiä sitten. Mä kävin tosiaan nyt kaikki pesät pöyhimässä, niin syömisen jälkeen voisi ehkä
ruveta harkitteen, että lähtisi sinne pihalle vähän rompunkaa kävelylle. Nämä kukat kyllä tekee mut niin onnelliseksi. Ne on niin kauniita. Ne alkaa vaan aukeamaan täältä. Joku oli sinne kirjoittanut, että voisi hakea koivunoksia, niin se voisi olla kyllä. Ei tullut mulla mieleenkään, että hakisi tänne vähän se jotakin koivunoksia, jos niihin tulisi sitten hiirenkorvia pikkuhiljaa, niin ne olisi kauniita. Nyt mulla on jotenkin jo paljon parempi fiilis, mitä aamusta oli vielä vähän semmoinen nuutunut, mutta nyt on tullut ihan super paljon taas kaikkia ihania kommentteja tuohon tämänpäiväiseen videoon. Ja sitten mä laitoin näistä mun etuhiuksista kuvan tonne mun perheryhmään ja sitten äiti laittoi sinne, että voisinko mä lyhentää senkin etuhiuksia, niin mä vastasin sille, että jos se haluaa semmoisen siksakkimaisen, mitä niillä semmoisilla, tiedättekö, niillä kuviosaksilla, millä tulee tämmöistä siksakkia, että jos haluaa sellaisen, niin sitten mä voin lyhentää. Että nämä munkin on vähän sellaiset siksakkimaiset, niin en uskalla luvata semmoista tasasta lopputulosta. Oi voi. Tää on aina vähän tuurista kiinni, että kun itse tekee, niin tulee just sellainen kuin tulee. Mä keitin nyt vielä ruoan päälle kupin kahvia, niin piristyy vielä lisää. Ja sitten lähdetään Roomeon kanssa ulos. Kello on nyt 1:20. Ja siis tänään olisi se käsityökerho myöskin. Viime kerralla mä en ollut siellä ollenkaan ja mä mietin jo tuossa aamulla, että jaksanko mä tänäänkään lähtee. Että kun oli niin semmoinen nuutunut olo, mutta kyllä mun vähän tekisi mieli mennä. Ainoa vaan, että kun kello on jo noin paljon, niin nyt mun täytyisi kyllä heti sen lenkin jälkeen alkaa sitten taas editoimaan uutta videoa ja tekee hommia koneella. Niin sit ehtisi ehkä lähteekin. Mä haluaisin niin paljon tähän jonkun semmoisen vähän läpikuultavan tuollaisen verhokapan, kun tää on hirveän tämmönen pimentävä ja vähän talvinen tää, minkä mä ostin jouluksi. Mä kyllä ihan nyt tykkään näistä etuhiuksista. Tuolta puolelta nyt ne meni tonne pipon alle kaikki, mutta niistä tuli ihan kivat, että saa tälleen pipon altakin vähän näkyviä hiuksia, niin tykkään. Vaikka ne onkin vähän epätasaiset. Mut nyt lähdetään sinne ulos Roomeon kanssa. Täällä saisi kyllä melkein olla aurinkolasit päässä, kun aurinko paistaa ihan kirkkaalta taivaalta, niin toi lumi häikäisee niin paljon. Tässä varjossa nyt kelpaa vielä, mutta kun menee tuonne aurinkoon, niin saa mennä suunnilleen silmät kiinni, kun häikii niin paljon. Mikä se Roomeo on? Siellä. Saavuttiinko me ramppulenkiltä takaisin? Noin. Mä käyn viemässä tämän flexin kuule pois nytten, niin käyn sit laittaa autoon vepastoon. Taas kun täytyy pitää toisessa kädessä kameraa, niin tää on taidennäytön vasurilla. Kun mä oon oikea kätinen, niin olisi helpompaa. Mutta onneksi tää ei kovin tarkkaa hommaa tämä auton putsaus. Onneksi tää on tämmöstä ihan höytyvä lunta, niin tää lähtee helposti. Katoltakin vähän se, että se ei pöllyä sitten kun lähtee ajaa, niin kaikki tuolta kun peruuttaa, niin tulee muuten tuulilasille. Hän nauttii talvesta. Onko ihanaa lunta, onko? Kello on nyt 2:30, kun me tultiin lenkiltä. Ja mä ajastin sen vepaston silleen, että se olisi valmis 4:30. Niin jos me lähettäisiin 4:30, me oltaisiin 5 aikaan siellä mun vanhempien tykönä ja ehittäisiin sit siinä olleen hetki ennen kuin sit mä lähden sinne käsityökerhoon. Äiti sanoi, että sillä on tänään ollut paljon parempi olo jo, ettei ole huimannut eikä tehnyt pahaa, niin se sanoi, että se voisi ehkä tulla kans sinne käsityökerhoon sitten kaveriksi. Nyt mä alan tekemään koneella hommia, mulla on tässä 2 tuntia aikaa ennen kuin pitäisi sit lähteä. Mut onneksi mä eilen illalla editoin tämän päivän video jo melkein valmiiksi, että se jäi vaan vähän sen kesken enää, niin siinä ei pitäisi mennä kovin kauaa. Joten mä jatkan nyt sitä. Mä vaihdoin nyt vähän vaatteita valmiiksi, niin mä lähden sitten vähän päästä sinne käsityökerhoon. Tuolla on nyt jo 14 astetta pakkasta ja pitäisi vaan kiristyä iltaa kohden, että yöllä pitäisi olla jo 20 astetta. Niin mä päätin, että mä laitan vielä tämän äidin tekemän villapaidan oikein päälle, tää on hyvän lämmin.
Mutta siis oli pieni väärinkäsitys nyt mun työkuvioissa, kun alun perin oli puhetta, että mä menisin tänään sinne mun harjoittelupaikkaan editoimaan yhden videon laskutuksella. Ja kuitenkin mä olin ymmärtänyt, että hän vielä ilmoittaa, kun hän pääsee käymään kuvaamassa sen, että ei ollut ihan varmaa vielä, että pääseekö hän kuvaan sen tähän päivään mennessä. Niin mä ymmärsin, että se ei ole vielä niin sovittu varmaksi, että hän sitten ilmoittaa vielä. Ja kun ei mitään kuulunut, niin mä luulin, että hän ei ole vielä päässyt kuvaamaan sitä. Ja nyt tuli viesti, että miten on mennyt editointi. Ja mä olin silleen, että pitikö mun nyt tänään kuitenkin olla siellä editoimassa. Mutta päästiin hyvin yhteisymmärrykseen, koska kumpikaan ei tajunnut, että olisi voinut eilen tietysti varmistaa asian vielä. Mutta hänelle sopii, että mä menen huomenna aamulla sitten editoimaan sen, niin mulla ei ole huomiselle sovittuna mitään ohjelmaa, niin mä menen sitten huomenna aamulla editoimaan sen. Joten onneksi se onnistui tolleesti. Mut joo, mulla nyt tallentaa toi YouTube-video huomiselle. Voin kertoa, että mä karsin sitä varmasti yli puolet ainakin. Toi on siis toi video, missä mä pahoitin mieleni niistä kommenteista, mitä tuli siihen videoon sitten taas, missä Jussi lähti reissuhommiin. Niin sinne tuli vähän ikäviä kommentteja ja sitten mä pahoitin mieleni ja avauduin oikein kunnolla. Niin mä jo eilen sitä karsin tosi paljon, että mitä mä laitan tohon ja mitä jätän pois. Ja nyt mä karsin vielä lisää, mutta kyllä sinne vieläkin jäi aika paljon avautumista. Ja nyt mua ehkä vähän harmittaakin, että jäi noin paljon avautumista, mutta mä haluan vaan näyttää mun aidot tunteet ja aitoa elämää. Ja että jos mulla on huono päivä, niin mä näytän myöskin sen. Koska kaikilla on välillä huonompiakin päiviä. Mut joo, mä mietin, että söisinkö mä vielä vähän sen jotain ennen kuin mä lähden. Ja sitten tosiaan mummu soitteli mun kanssa, niin mä vien nyt Roomeon sittenkin mummulle siksi aikaa, kun mä menen sinne käsityökerhoon. Niin sitten, joo, mä ajan sieltä mummulan kautta, vien rompun sinne ja haen sen sit sieltä. Niin joo, mä syön nyt vielä ja sitten vähän päästä ruvetaan lähteä. Niin nätiltä näyttää, kun laskee aurinko tonne. Täällä on jo 15 pakkasta, että kyllä toi kiristyy koko aika vaan, mutta nytten mennään viemään romppu mummulle ja mä menen käsityökerhoon sitten. Kun mä en viimeksikään ollut, niin mä ajattelin, että kyllä mä haluun sinne nyt mennä. Nyt tultiin tähän mummulle. Näyttää kyllä niin upealta tuolla, kun aurinko lähtee laskemaan. Mutta tässä kamerassa ei näytä kyllä värit niin kirkkailta, mitä oikeesti. Voi, kuka tuli sieltä iloinen tipsu, voi sentään. Voi sentään, kun iloinen tipsu. Mun ei pysy kamera yhtään mukana, kun sä kiavut niin lujaa. Tipsu. Ui. Hyvä. Kuka on ihana tipsu? Niin, sinä olet kyllä ihana pikku tipsu, joo. Hyvä. Tipsulla on vauhti päällä nyt. Joo. Roomeo näyttää täällä taas niin mököttävältä. Se katsoo, että meinaako se nyt oikeasti jättää mut tänne. Mä tuun sitten taas kohta sua hakeen, kuule. Mä käyn vaan käsityökerhossa ja tuun sitten sut hakemaan. Niin. Hieno poika. Koko päivän ollut kuule Roomeo yhdessä. Niin. Voi sinua pieni. Sä saat tulla tänne huomenna ja ylihuomennakin hetkeksi aikaa, kun mä menen töihin vähäsen. Joo, hyvä poika. Siellä on Roomeo ikkunassa katsomassa ja mummukin. Hei. Ja tää parkkitutka huutaa kertoo jäätä tuolla. Mut joo, nyt mennään hakemaan äitiä kyytiin. Se soitti, että ne menee vielä käymään puuilossa, kun pitää asentaa toiselle mummulle jotakin semmosia kahvoja sinne, että se pääsee paremmin kulkemaan. Kerta se jalka on vähän kipeänä edelleen siitä, kun se kaatui silloin jouluaattona. Niin ne menee käymään siellä äkkiä, mutta luulis nyt, että ne ehtii takaisin siksi, kun mä ehdin sinne. Mut katsotaan, myöhästytäänkö vähän se. Äiti sanoi, että se voi laittaa sille ohjaajalle viestiä, että me saatetaan vähän sen myöhästyä. Tänään ei tosiaan ollut käsityökerhossa ihan mun päiväni. Mä en siis saanut yhtään lankaa tehtyä tänään. Mä yritin vähän hakea semmoista, että mikä olisi sopiva suhde siihen, että laittaa osan sitä koirankarvaa ja sitten osan lampaanvillaa sekaisin, että siitä tulisi semmoista kestävämpää, että pystyisi tekemään. Mutta siis
mä en jotenkin saanut sitä aloitettua ollenkaan, että se meni aina poikki. Mutta sitten taas se opettaja onnistui kyllä tekemään siitä mun karstaamasta sekoituksesta, että se sanoi, että se on kyllä ihan hyvä suhde, millä mä oon niitä tehnyt. Että mulla oli varmaan yli puolet oli lampaanvillaa, että siitä tuli semmoista kestävää. Mutta mä en vaan saanut sitä alulle. Se meni joka kerta aina poikki, kun mä yritin. Että tänään ei ollut mun päiväni langan kehräämisessä, mutta mä en ole nyt 2 viikkoon tehnyt mitään asian eteen, joten taito on päässyt jo häviämään vissiinkin. Mutta jos nyt ehtis viikolla vähän harjoitella kotonakin, niin jos sitten ensi kerralla saisi vaikka sujumaan sen. Mä tosiaan karstailin niitä lampaanvilloja ja koirankarvoja siellä ja testasin myöskin pelkästä lampaanvillasta, niin en mä saanut silläkään sitä lähteen alkuun. Että se alkuun lähteminen on kaikesta vaikeinta, että mä saisin sen villan lähteen sen aloituslangan yhteyteen tavallaan, että se lähtisi alulle. Niin mä en vaan saa sitä alulle lähtemään. Mut joo, yritin kyllä aika monta kertaa ja turhauduin, mutta ensi kerralla uudestaan ja jos kotona harjoittelis kanssa, niin semmoista. Mut joo, se kesti tosiaan 7:15 tänään se käsityökerho. Sitten mä kävin vielä äitin kanssa siinä kaupassa, kun siinä sen taitokeskuksen vieressä on se K-supermarketti, niin käytiin siinä sitten vielä. Ja sitten juotiin kahvit vielä siellä mun vanhempien tykönä. Sitten mä olin joskus 9:30 mummulassa hakemassa Roomeoa. Ja sitten vielä mummun kanssa juotiin siinä vähän kuumaa myöskin. Mä tein sellaista tosi laihaa purkkikahvia, niin ei närästä ja vie yöunia, mutta vähän lämmintä kuitenkin vielä. Niin semmoista. Ja sitten tulin kotiin ja laitoin vähän tavaroita tuossa paikoilleen, mitä mulla oli mukana ja muuta. Niin soittelin Jussin kanssakin kyllä tuossa varmaan jonkin aikaakin, varmaan puoli tuntia melkein puhuttiin, niin semmoista. Äsken kävin pesemässä hampaat ja meikit jo valmiiksi. Ja tosiaan huomenna aamulla mä oon menossa editoimaan sitä videoa sinne, missä mä olin kesällä harjoittelussa. Niin menen nyt laskutuksella sitten editoimaan yhden videon heille. Joo, ylihuomenna mulla onkin sitten aamusta heti kuvaukset. Mä sain tosiaan ottaa kotiin tällaisen pussillisen lampaanvillaa, että mä punnitsin tän siellä ja merkkasin ylös ja sitten käytän tästä mitä käytän. Ja sitten vien loput takaisin ja maksan sitten sen mukaan. Niin tää on sieltä taitokeskuksesta. Niin tätä ei kuulemma kukaan muu käytä tätä valkoista nyt tällä hetkellä. Ja sitten mä sain ottaa sieltä lainaksi kotiin nämä karstat myöskin, millä mä oon tehnyt. Mut joo, mä sain nääkin, että jos nytten ennen ensi keskiviikkoa onnistuisi vähän se karstaileen tätä ja koirankarvoja, mulla on täällä sitten niitä koirankarvoja tuolla pussissa vielä, niin niistä semmoista hyvää sekoitusta. Mä jonkin verran sieltä tänään jo karstailin, mutta vois kotona koittaa tehdä vähän lisää ja harjoitella ehkä tuolla omalla rukillakin. Niin tosi kiva, että mä sain tän ottaa ja sitten palautan vaan loput ja maksan sen mukaan, mitä on käyttänyt. Ja sit sain tosiaan nämä taitokeskuksen nämä karstat myöskin mukaan lainaan. Niin mä vien sitten nää taas ensi kerralla takaisin. Näytetääs oikein. Tää kyllä peilaa niin paljon. 21,5 pakkasta ja sisällä lämmintä 22,8. Et onneksi lämmitettiin silloin aamusta heti. Kello on nytten 10:11, että täytyisi lähteä nukkuun. Koska mä ajattelin, että mä heräisin 6, niin mä ehtisin sitten, kun mä sanoin, että mä menen sinne aamulla. En sanonut kylläkään tarkkaa aikaa, mutta mä ajattelin, että mä pääsin viimeistään 8 lähteen kotoa, niin mä olisin 9 sitten siellä. Että mä vien taas huomenna Roomeon sit mummulle siksi aikaa, niin se saa Tipsunkaan viettää siellä laatuaikaa. Mä laitoin myöskin tuossa vähän sen eväitä, hedelmiä otin mukaan huomiselle, että kun mä ajattelin, että mä uskoisin, että mulla menee siinä videossa niinkö maksimissaan ehkä 4 tuntia, tai mä luulen, että se on semmoinen niinkö puolen päivän homma, että noin 4 tuntia mulla on yleensä mennyt, kun mä oon käynyt noita. Tämä on semmoinen niinkö pidempi projekti, missä on monta eri kuvausta samalle yritykselle, niin mä oon käynyt heille editoimassa näitä ennenkin jo useamman, niin mä sanoisin, että joku puoli päivää menee siihen varmaankin. Niin mä ajattelin, että jos mä menen 9 sinne, niin sitten pääsen joskus 1 jäljestä varmaan lähteen kotiin päin. Että semmoista, niin sit ehtii hyvin vielä lämmittää. Ja sitten perjantaina
Mulla on aamulla 10 alkaa se tilaisuus, mitä mä menen kuvaamaan. Mun pitää olla viimeistään 9:15 paikalla. Ja se on reilu tunti, ehkä pari tuntia kestää se kuvaus. Mutta sitten niiden kuvien editoinnissa menee kyllä. Mutta mä sanoin, että mä varmaan sitten vasta seuraavalla viikolla editoin ne. Mä en tiedä, ehinkö mä silloin perjantaina niitä vielä editoimaan. Ja viikonloppuna en haluaisi tehdä välttämättä töitä, että mä haluaisin ehkä ottaa viikonloppuna vähän rennommin, jos YouTube-videot teen, mutta muuten rennommin. Niin alkuviikosta sitten menee kuvien käsittelyt. Mutta sellaista. Tuli taas pitkä palopuhe tästä. Nyt pitäisi lähteä siis nukkumaan. Hammaspesut ja naamapesut on jo tehty ja huomiseksi katsottu tavarat valmiiksi ja vaatteet valmiiksi ja kaikkea, niin ei tarvitse kuin aamupalat syödä ja ehkä vähän laittaa jotakin meikkiä naamaan ja sitten lähteä viemään Roomeo. Mutta siis se, miksi mä herään 6 ja koitan päästä lähteen 8, on se, että mä vihaan sitä, kun aamuisin on kiire. Mun mielestä niin päivän paras hetki on se, kun saa istua rauhassa, juoda aamukahvia ja katsoa YouTube-videoita, niin sen takia mä haluan aina niin varata siihen aamuun aikaa, että mä voin rauhassa istua, juoda kahvia ja katsoa niitä YouTube-videoita ja syödä aamupalaa ja sitten alkaa valmistautua ja muuta. Niin. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta, laita peukkuja jos tykkäsit ja olisin tosi kiitollinen myöskin, jos tilaisit mun kanavan ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Kyllä mä varmaan huomennakin koitan kuvailla taas uutta videoa. Mut joo, kiitos paljon kun katsoit ja moi moi!